niin. Nyt alkoi kallion saatana kulotus. Vai mitä Ruttu sanoo? Alkoi kallion kulotus. Älä tipu sieltä! Ai vittu! Tää mennä tuolta, kun tulee vittu päälle ja kiven on henki pois. Ville oikeesti älä leiki, saatana! Itähän tiedä. Meitse ei enää ikinä hautaisi, korkeintaan omiin, saatana. On tossa tiputus sellai, olisiko 10-15 metriä. Tos kun tulee ales, niin Ruuttukin siinä voi Ruttua. Niin, Ruutun kanssa ihmetellään, katellaan tässä. Ruutun kanssa ihmetellään. Jee, vähän. Siihen istu, siihen kököllöttä. Niin. Tällästä. On hieno ton mestat, ei siinä mitään. Ruttukin siinä vielä. Vittu. Tuot kun noi tulee alas, saatana, niin Vähän jalka lipsahtaa. Ei saatana. Rossu vielä. Hieno on kallio kyllä tässä. Ai. Tulkaa nyt alas sieltä jo perkele. Käy vahinkoa, saatana. Ja selvin päin. Sekin vielä, saatana. Kyllä meitsekin nuorena tuolla kiipertaisi. Tipuinkin 4 metristä puiten läpi vittu, seliseli. Enää ei kyllä vittu. Kiipeily ja korkeintaan kaatuuluu vielä. En tiedä näyttää sitä kameraa kuin jyrkkä tai, mutta tossa kun tippuu, tossa sellaan 5 metriä ainakin heti. Tossa kun lipsahtaa jalka, tulee päälle tuonne kivikkoon vittu, kun tää on kivistä maasta. Näin, Ruutun kanssa tässä. Missä Rampo? Rampo! Missä Rampo? Joo. No niin. Nyt mennään Ruutun kanssa eteen. Saa kohta voi sanoa, että 5:30. Lähetään Ruttu taapalaamaan kotia päin. Mä kuistelen nukkumaan vaikka saatana. Niin, tule Ruttu. Ruttu tulee hiljaa mennä. Päästään me tästä saatana ojan yli taas hyvästä paikkaa. Ai. Niin, Rutulla on kuu. Tuulee kivasti. Lämmin on keli. Ai. Vittu, menikö tässä 6 tuntia, saatana? Mitäs tässä on? Hyvin päivä on mennyt. Vois huonomminkin päivän viettää. Saatana. Vai mitä Ruttu? Mitä Ruttu sanoo? Mistä tässä väsyy? Vittu, mä oon kännis mun oikeesti. Tää on väsyksis. Sokerit on pyörinyt ja järjen. Nyt lähdetään. Ilta tulee ohtaa, ilta-aurinko. Katso Ruttu, pissii siinä. Hyvä Ruttu. Muovi voi sakettua pel vittu. Ai, Ruttu. Joo, vettä. Voi Ruttu, onks sun noin kuuma? Ruttu menee uimaan kohta. Ai, perkele. Niin. Ruttunen. Tostahan mä tulinkin. Mennään sitä. Tuulee. Mitä tää on lämpöasteet? On tää varmaan sellaan 15 ehkä.
tuulee, ei mitään. Voi vittu. Tästä pääsee yli, hyvä. Noniin. Saatko ton mua viety vittuista? Tossakin jotain riukuja. Riukuja kuin oksan paskaa. Ruttu tulee siinä, niin. Tuuli kuljettanut jostain. Mut joo. Mitä ruttu sanoo? Jatketaan. Tässä oli tämän päivän. Älä nyt perkele, karku. Tässä oli tämän päivän reissu. Näihin kuviin. Ihan onkeli. Tuu. Tuu kuuma. Niin. Rambo siellä saatana vääntää risukasassa jotain myyriä. Ei vittu se jakso. Joo, kohta täytyy lähteä taaplaamaan vittu. Yks kalja tossa. Pojat kipässy jo tolta rinteestä. Voi vittu, tuolta kun tippuu. Huh. Luttuu, lähetään kohta. Oht lähetään. Kuuma on, niin. Vanha koira ruttu siinä. Niin. Rampuli on myyräjahdis. Vittu se kaivaton. Karisukka saa saatana.